Hei, olen Timo Nisula, Turun Lutterin kirkon pappi. Tänään OSP:n kysymyksenä on, mitä viha on? Saako kristitty vihastua tai vihata? Ajattelen, että on tärkeää muistaa tehdä tämä ero suuttumisen ja vihaamisen välillä. Suuttuminen on tunnereaktio ja tunteen ilmaisua, jolla on paljon hyviä ja terveellisiäkin syitä. Suuttuminen ja vihastuminen voi olla reaktio vaikkapa epäreiluuteen, jonka näkee tapahtuvan tai jonka kokee itsensä kohdistuvan. Jo varhain antiikissa vihastumista kuvattiin joskus juuri tämmöisenä tunnereaktiona, jonka tehtävä on korjata ja rankaista havaittu vääryys eli epäoikeudenmukaisuus. Ja tietenkin kristitty saa siis vihastua, suuttua, jos tällä vihastumisella on perusteltu syy. Niinpä vaikka kotona voi isä tai äiti suuttua lapselleen, joka käyttäytyy itsekkäästi tai rumasti. Ja myös päinvastoin, lapsikin saa suuttua vanhemmalleen, jos tämän toiminta on epäreilua tai mielivaltaista. Ei kristityn tarvitse olla mikään lauhkean määkivä lattana kynnysmatto, jonka päälle kaikki saavat sylkeä ohi kävellessään. Raamattu jo tekee tämän tärkeän erottelun. Suuttukaa, mutta älkää tehkö syntiä, älkääkä antako auringon laskea vihanne ylle, älkää antako tilaa paholaiselle. Näin sanotaan Efesolaiskirjan luvussa 4. Suuttuessa ja vihastuessaan tulee tosin olla varovainen, sillä tyhmään ja väärään tekoon kohdistuva vihastuminen voi läikkyä ja kasvaa myös vihaksi ihmistä kohtaan. Jos vaikka olet helposti ja nopeasti lämpenevä isä ja annat usein ja matalalla kynnyksellä niin sanottua korjaavaa palautetta lapsillesi, sinun tulee olla varovainen ja muistaa apostolin varoitus, isät älkää kasvattako lapsianne vihaan. Jos suutut nopeasti ja usein, sinun tulee siis olla kaksin verroin nopea hellyyteen ja lempeyteen. Entä sitten se vihaaminen? Saako kristitty vihata ketään? Raamatun vastaus on yksiselitteinen, eikä sitä ole ollenkaan vaikea ymmärtää. Ja se on tämä. Ei saa. Mitä viha on? Viha on hautunutta pahan suopuutta, jolle olet sydämessäsi antanut hiljalleen periksi ja sitten suonut luvan itsellesi nauttia toista ihmistä koskevia pahantahtoisia ajatuksia. Vihan ajatukset synnyttävät vihan sanoja, ja tällä kaltevalla pinnalla liuutaan joskus lopuksi myös vihan tekoihin. Viha on pahan suopaa puuttumista toisen ihmisen olemiseen ja elämään, satuttamisen halua. Syvällä siellä vihan maljan pohjalla on lopulta saatanallinen halu lopettaa toinen elämä kokonaan, tyhjäksi ja ei miksikään tekemisen halu. Harva kristitty voi vakavalla naamalla väittää, että toisen ihmisen vihaaminen on ihan ok. Pidämme vihaamista vääränä automaattisesti ja intuitiivisesti, ihan vaiston varassa. Mutta oletko koskaan miettinyt, miksi vihaaminen on väärin? Miksi Raamattu kieltää vihaamisen ja esimerkiksi apostoli Johannes kirjeessään opettaa, että se, joka vihaa toista ihmistä, on kaukana Jumalasta? Ehdotan 3 syytä. Ensiksikin. Viha rikkoo ihmisten välillä vallitsevan yhteisen sukulaisuuden, yhteisen kohtalon. Kun viha on syvää ja ylivoimaista, emme enää ajattele vihollista ihmisenä, vaan epäihmisenä, petona, alempana olentona, joka ei ansaitse puhua, elää, olla olemassa. Raamattu kuitenkin opettaa, että jokainen ihminen on Aadamin poika ja Eevan tytär, samaa sukua, samaa perhettä. Kun puhut tai suutut ihmiselle, joka ajattelee elämästä tai Jumalasta aivan eri tavalla kuin sinä tai aivan väärin, puhut silti ihmiselle, joka on samanlainen kuin sinä, jolla on samanlainen kohtalo syntyä ja kuolla. Vihan vallassa ihminen alkaa kiistää toiselta ihmiseltä tätä samankaltaisuutta. Toinen syy koskee ihmisyyden perustaa, ihmisyyden lähdettä.
Ihminen ei ole ihminen siksi, että olisi kyvykäs ja älykäs, tietyn värinen, riittävän terve, syntymätön, syntynyt tai parantumattoman sairas. Ihmisellä on loukkaamaton arvo ja kunnia siksi, että hän on Jumalan kuva, imago Dei. Tämä tarkoittaa ainakin sitä, että ihmisen arvo ei tule ihmisen omista ominaisuuksista eikä toisilta ihmisiltä, vaan ihmisen arvo on peräisin Jumalalta. Se ihmisen arvo on siis jumalallinen. Kun vihaat ja satutat toista ihmistä, vihaat ja satutat Jumalan omaisuutta, Jumalan omistamaa ihmistä. Kristityn ei siis minusta tule väheksyä ja halveksua puhetta ihmisarvosta ja ihmisoikeuksista, mutta hän voi kysyä, mistä ne ovat peräisin. Ja Raamatun vastaus on päivänselvä Jumalalta. Kolmanneksi, viha on vastoin Jumalan omaa olemusta. Johannes opettaa, että Jumala ei vastannut ihmisten vihaan samalla mitalla, vaan näin. Jokainen, joka vihaa veljään, on murhaaja, ja te tiedätte, ettei iankaikkinen elämä voi pysyä yhdessäkään murhaajassa. Siitä me olemme oppineet tuntemaan rakkauden, että Jeesus antoi henkensä meidän puolestamme. Jumalan olemus ei siis ole viha, halu nihiloida ja tuhota luomansa ihmiset, vaan Jumalan olemus on toinen. Johannes Krysostomos, 300-luvun kirkkoisä, kuvaa Jumalan sydäntä filantrooppiseksi, ihmisrakkaaksi. Kristitty ei siis saa vihata ketään, koska Jumalakaan ei vihaa kristittyä.